Tässä jatkuvasti digitalisoituvassa maailmassa painotuotteiden vuosisataiset vahvuudet ovat edelleen arvossa ja voimissaan. Sisällöltään rikkaisiin ja ulkoasultaan laadukkaisiin painotuotteisiin paneudutaan ja niiden sisältö muistetaan kauan. Mitä pitempään näissä töissä on ollut, sitä paremmin oivaltaa, että ankaratkaan haasteet eivät saa vaikuttaa painotyön laatuun. Ammattitaidon jatkuva kehittäminen vaatii innostusta ja valppautta. Tavoitteena minulla on hallita painotekniikkaa toistamaan mahdollisimman hyvin paperin luonnetta. Painotuotehan koostuu useista eri osista. On makea tunne huomata, kuinka palasista alkaa muodostumaan valmis tuote ja näkee oman kädenjälkensä ensimmäistä kertaa. On hienoa päästä yhdessä asiakkaiden kanssa tuottamaan lisäarvoa painotuotteilla. Parasta on, kun päästään siihen pisteeseen, että lopputulos on käsin kosketeltavissa. Printtiin uskovat ihanat asiakkaat piristävät työpäivääni. Koko painoala ja myös Erveco elää haastavia aikoja. Markkinan laskuun on vastattu toimintaa keskittämällä ja kustannuksia karsimalla. Nyt kuitenkin etenemme kohti uutta Ervecoa. Investoimme uuteen teknologiaan ja laajennamme tarjontaamme. Huhtikuussa 2016 Ervecoon hankittu Joutsen Median painotalon liiketoiminta on merkittävä askel kohti kasvua ja yhteisiä tavoitteitamme. Meitä ervekolaisia yhdistää vankkumaton usko painotuotteiden arvoon vaikuttavan viestinnän välineinä, jotka pysäyttävät, joihin paneudutaan ja jotka muistetaan.